siihen, että musta ei ole kuulunut hetkeen. Mut nyt mä oon taas täällä. Ja mulla olisi vähän kerrottavaa. Valittu kansani, kuunnelkaa. Antti Tapani teidät pelastaa. Teidän ei tarvi ku polvistuu. Avata napit ja avata suu. Synnit on annettu anteeksi. Lääkkeet on maksettu valmiiksi. Vapaasti sen kun nyt sä lähtee. Antti ei helvetti tuomitse. Halleluja, käpärät ylös sä seuraat mua. Halleluja, sukkikset alas mä siunaan sua. Omilla aivoilla ei tarvi miettiä mitään kun tottelet Antti. Halleluja, valittu kansani, aamen, aamen, aamen. Huikeeta! Siis ihan... Mua sattuu poskiin, kun niinku... Nää mun...